Kun konsernin asetukset on tehty ja konsernin eliminoinnit ja eliminointitositteet on muodostettu, niin seuraavana vaiheena onkin sitten konsernin raportointi. Katsotaan nyt seuraavaksi, millaisia konsernin raportointiin liittyviä raportteja NetVisorista löytyy ja minkälaisia tunnuslukuja täällä on myöskin saatavilla. Kun puhutaan konsernin raportoinnista, niin konsernin raportointi aloitetaan aina konsernin eliminointiyhtiön ympäristöstä. Tai vaihtoehtoisesti voidaan mennä tänne taloushallintoon, konsernit näkymään, ja täällä jokin näistä konserneista valitaan aktiiviseksi. Tämä aktiivinen painike aiheuttaa sen, että tämän konsernin eliminointiyhtiö tulee automaattisesti valittua tänne ylös. Mutta kun ollaan siis jonkin konsernin eliminointiyhtiön ympäristössä, niin sen jälkeen konserniin liittyviä raportteja löytyy täältä taloushallintopainikkeen alta itse asiassa 2 paikasta. Täältä löytyy ihan normaalit kirjanpidon raportit ja sen lisäksi meillä on vielä oma palikka konsernin raportointia varten, josta saadaan sitten ulos myös tunnuslukuraportointia. Mutta aloitetaan ensin näistä ihan peruskirjanpidon raporteista. Tämä on varmasti tuttu näkymä, eli samasta näkymästä miltä tahansa yhtiöltä saadaan tulos, tase, pääkirja, päiväkirja, ihan perusraportteja. Mutta nyt kun ollaan tällä hetkellä eliminointiyhtiön NetVisor-ympäristössä, niin tänne raportin muotovalikkoon on tullut nyt muutama uusi raportti. Täältä löytyy konsernivertailutuloslaskelma, konsernin muutosvertailu ja sitten löytyy vielä konsernin taseraportti. Katsotaan esimerkkinä vaikka miltä konsernin vertailutuloslaskelma näyttää. Tämä on ehkä se tyypillisin raportti, kun konsernia halutaan tarkastella. Eli valitaan raportin muoto, valitaan aikaväli, miltä halutaan raportoida, ja näytetään raportti. Oletuksena raportti näyttää koko konsernin luvut, mutta täällä ylhäällä on tällainen näytä konsernin rakennepainike. Täältä saadaan valittua tälle raportille lisäsarakkeita. Tyypillisin käyttötarkoitus on ehkä se, että halutaan totta kai tietää paljon koko konsernin tuloslaskelma näyttää, mutta sen lisäksi halutaan vielä omissa sarakkeissaan näyttää yksittäiset yhtiöt. Eli valkkataan ne tuosta ja otetaan päivitä valinnat. Nyt raportille tuli muutama lisäsarake, eli edelleenkin ensimmäisessä sarakkeessa nähdään koko konsernin tilanne. Seuraavaksi näytetään aina eliminointiyhtiö, eli tällä sarakkeella käytännössä siis kaikki eliminoinnit on tehty. Ja sitten sen jälkeen tulee vielä konserniin kuuluvat yksittäiset yritykset ihan omina sarakkeinaan. Ja nämä 4 saraketta kun plussaa yhteen, niin siitähän tulee sitten tuo koko konsernin tulos. Muuten raportti toimii aivan samalla tavalla kuin perustuloslaskelma ja muutkin raportit, eli plussaamalla näistä symboleista niin saadaan laajennettua rivejä. Tai sitten ylhäältä laajenna kaikki, saadaan saman tien tilitasolle raportti auki. Tämän konsernituloslaskelman saa tallennettua sitten vielä Excel-tiedostoksi, tai jos haluaa, niin myös pikalinkin voi tästä suoraan luoda etusivulle itselleen. Mutta tällainen on siis tuloslaskelma. No muita mitä täältä löytyy, niin otetaan tuolta tuo konsernitase. Sama periaate toimii tässäkin, eli valitaan vaan aikaväli, näytetään raportti. Ja oletuksena tähän avautuu nyt vaan koko konsernin luvut,
Mutta kun halutaan tarkastella vähän tarkemmin, niin täältä rakennepainikkeesta voin taas käydä valkkaamassa, mitä yrityksiä haluan näyttää, ja päivitän valinnat. Ihan samalla tavalla kuin tuloslaskelmallekin, niin tällekin raportille saadaan siis näkyviin erikseen eliminointiyhtiö ja sitten yksittäiset konserniyhtiöt. Näin. Nämä raportit siis löytyi täältä kirjanpidon raporteista ja ihan täältä raportin muotovalikosta avautuu sitten konserniraportit erikseen. Tässä kannattaa huomioida, että ehdottomasti täytyy olla täällä eliminointiyhtiön ympäristössä. Muuten näitä valintoja ei tule tähän näkyviin. Eli konserniraportointi tehdään aina täältä eliminointiyhtiön ympäristöstä. Näiden kirjanpidon raporttien lisäksi täältä taloushallintopainikkeen alta löytyy vielä tällainen konserniraportointipainike. Tämä raportti näyttää vähän saman tyylisen raportin kuin kirjanpidon tulos- tai taseraportit, eli täällä on sarakkeittain taas esiteltynä emo-eliminointiyhtiö ja sitten muut konserniyhtiöt. Mutta tämän lisäksi tällä raportilla on myös muutama muu välilehti. Näiltä välilehdiltä saadaan erilaisia liiketoiminnan tunnuslukuja. Täällä näytetään esimerkiksi pääomarakennetta tai kassavirtalaskelmaa. Jotta näille raporteille nousee oikeat tunnusluvut, niin tätä raporttia varten konsernissa täytyy ensin käydä laskettamassa tunnusluvut. Tunnuslukujen laskettaminen tapahtuu täältä konsernit näkymästä ja avataan muokkaustilaan konserni, minkä tunnusluvut halutaan laskettaa. Ja tässä muokkaustilassa onkin painike Laske kaikki tunnusluvut. Tätä klikkaamalla saadaan tuo konserniraportointi ja niihin liittyvät tunnusluvut varmasti ajan tasalle. Eli laskettamisen jälkeen täällä konserniraportointiraportti on silloin aina varmasti ajan tasalla.